Heipä hei arvoisa videon katselija. Google pettää aina. Nyt olisi pölinään saunassa video. Ja semmoinen aihe todellakin kuin Google pettää aina. Aihe, jossa mun kanavallani tai mun videoillani on jo pitkän aikaa aikaisemminkin jo käyty jonkunnäköistä keskustelua. Ja kyllä se jatkuu jälleen kerran, koska Google on nyt joulukuun aikana oikein kunnolla panostanut siihen, että be evil. Ja mä nyt kerron vähän näistä, mitä nyt kaikkea kivaa ja hassua on tapahtunut Googlen kieltomaailmassa. Tuossa joulukuun alussa alkoi tulemaan ilmoituksia käyttäjiltä, eri palveluiden käyttäjiltä, että he eivät pääse enää näistä ohjelmista tai ulkoisista palveluista Googleen kirjautumaan, koska Google on tehnyt muutoksen sinne kirjautumispalveluun. Se palvelu, johon kirjaudutaan, siis Googlella, siis se kirjautumispalvelu, toimii lähinnä niin kuin verkkoselaimen kautta. Ja Google nytten kaikessa viisaudessaan on päättänyt, että ihan kaikilla selaimilla sinne ei enää pääse. Eli sinne pääsee vielä tietenkin Googlen omalla Chromella. Ja sinne pääsee Firefoxilla tietyillä asetuksilla varustetulla Firefoxilla. Okei. No suurin osa meistä käyttäjistä käyttää näitä selaimia, joten ei pitäisi olla suuri ongelma. Mutta ongelma tuleekin siinä vaiheessa, kun sun täytyy tavallaan toisen ohjelman sisäistä selainta käyttää siihen, että sä kirjaudut Googleen, jotta sä voit käyttää tätä kyseistä ohjelmaa. Esimerkiksi ulkoista sähköpostisovellusta tai Hangout-sovellusta, kun mä käytän Jakjakia ja muuta, niin ne käyttää tämmöistä niin kuin yksinkertaista webview-tyylistä omaa selaintaan tavallaan siinä. Tai tämmöistä niin kuin selainmoottoria siinä kirjautumisvaiheessa. Ettei niiden tarvitse tavallaan niin kuin avata sitä käyttäjän omaa selainta ja sitten pyytää sitä käyttäjää kopioimaan eräänlaista Google-kiitä sen jälkeen, kun se on kirjautunut siihen Googleen, vaan että tämä voidaan tehdä automaattisesti. No, Google ei enää tätä siis hyväksy. Ja nämä monet ohjelmat on semmoisia, ettei ne enää edes halua niin kuin tukea sitä tavallaan manuaalista tapaa kirjautua. Eli Google on täällä omalla päätöksellä nyt rikkonut internetistä monta ohjelmaa. Siellä on Blue Mail, sähköposti, työpöytäsähköpostisovellusta ja justiin tämä Jakjak, mihin mä oon niin kuin törmännyt näihin kahteen. Ja nyt viimeisin oli tämmöinen uutinen, että Vivaldi-selain, mikä pohjautuu Googlen Chromeen eli Chromiumiin, niin sekään ei pysty kirjautumaan, siis kokonainen selain ei pysty kirjautumaan Googlen palveluihin, eli sen käyttäjät ei pääse Googleensa sisään. Ja tällä tavoin niin kuin Google on tavallaan, niin kuin, se on kaapannut tavallaan tämän käyttäjän, loppukäyttäjän tiedot, sähköpostit ynnä muut, koska näihin ei pääse käsiksi muuta kuin Googlen haluamilla selaimilla ja tavoilla. Ja tämä on niin kuin kaikista järkyttävintä siinä mielessä, että Google ei ole tästä tehnyt minkäännäköistä ennakkovaroitusta. Joskus neljäs kuukausi oli joku, siis vuoden alussa oli joku blogipostaus, jossa puhuttiin siitä, että jotain muutoksia tullaan tekemään, mutta se ei ollut läheskään näin tarkka siitä, että mitä se tarkoittaa. Ja siksi ohjelmat ei ole päivittäneet näitä kirjautumisjuttujaan omissa selaimissaan sitten. Ja sitten on monia muitakin selaimia, just tässä kuten Falcon selain, mikä on tämmöinen open source pieni, mutta nopea verkkoselain lähinnä Linuxille. Sen taitaa saada Linuxille, Windowsille ja Macillekin. Mun niin kuin monet tällaiset pienemmät jutut ja ohjelmat niin kärsii tästä. Ja just kun Google ei ole tehnyt mitään selkeää ilmoitusta siitä, että koska tämä muutos tulee tai miksi tämä muutos ylipäätänsä tuli, niin se tekee tästä niin kuin todella ilkeän jutun. Siis aivan naurettavan
Siis en mä pysty käsittelemään, siis mä en pysty käsittämään, että mikä tämä juttu on, mikä on syy. Jos mä ajattelee sitä, että tämä on tietoturvaratkaisu, eli käytetään taas tekosyynä tietoturvaa, millä tavalla tämä on sitten vaarallista, että pienemmillä selaimilla tai ulkopuolisilla sovelluksilla ei saa kirjautua. Eiköhän se käyttäjä itse päätä siitä sitten, että hän ottaa sen riskin. Googlella ei pitäisi olla mitään muuta. Siis niillä ei pitäisi olla mitään syytä aiheuttaa tällaisia niin kuin, tai tehdä käyttäjille jotain tämmöisiä ylimääräisiä tietoturvaratkaisuja heidän puolestaan. Se olisi eri juttu, jos siellä olisi jossain asetuksissa maksuja, että maksautat tuo päälle ja näin poispäin. Niin kuin esimerkiksi Windowsissa on, että sä et voi asentaa siihen vaikka mitään muita ohjelmia kuin vaan pelkästään sieltä Microsoft Storesta, vai onko se Windows Store. Että niin kuin tämmöisiä niin kuin juttuja, niin se olisi ihan ok, mutta kun tämä nyt on vaan päällä, ja nyt ilmeisesti on vielä niin, että tämä ei ole edes kaikilla, kaikissa tileissä tämä ei ole, että jotkut pääsee sisään ihan täysin suoraan, ja jotkut ei, ja minä en esimerkiksi pääse. Että niin kuin, tämä on jotenkin aivan käsittämätöntä, aivan älytöntä ja tarpeetonta. No niin, no, nyt päästiin tästä. Sitten on seuraava. Mä sanoin tuossa aikaisemmalla videolla, kun mä vähän dissailin tota YouTubea ja sanoin, että ne haluu sinne vaan niitä kissavideoita ja näin. No, nyt on käynyt sitten ilmi se, että he eivät haluakaan kissavideoita sinne enää, koska videoita, joissa esiintyy ennen niin kuin ihan tavallinen kotikissa, niin on tehty nyt sitten, tai niitä on nyt vedetty sitten YouTuben puolesta pois, koska he ovat, nämä videot saattaa olla hengenvaarallisia, vaarallisia. Kissa, siis videoita, jotka on tehty kotikissoista, että siinä on vaan kamera laitettu kotikissan viereen ja katsellaan, miten se touhuu, niin videot on poistettu. Eli kissavideotkaan ei enää kelpaa YouTubelle. Mä en tiedä, mikä tää juttu on, mutta Louis Rossmanin videolta löytyy tästä nyt. Hänellä on niinku, se on varmaan nyt kolmas video, missä tää tulee, tää hänen päivitys siitä, että mitä hänen kissavideoilleen on tapahtunut. Siinä se kuvaa mustaa kissaa, heillä on, onko niillä nyt kolme kissaa siellä, ja sen nimi on Oreo, tämän kissan, ja se on nyt sitten vaarallinen video, ja se on poistettu YouTubelta, tai YouTube on poistanut sen näkyviltä, että Louis pystyy katsomaan kyllä sieltä omasta studiostaan sitä videota, mutta me ei nähdä sitä enää. Että näin. Louis on saanut siitä nyt varoituksen, ja täällä on jotain pari miljoonaa tilaajaa täällä Louis Rossmanilla. Ja jos se vielä saa yhden varoituksen, niin kanava menee jäihin. tämmönen meininki on sitten YouTubella. Ja nyt sitten ihan nyt äskettäin, siis juuri ennen kuin mä rupesin tätä videoa tekemään, mikä mua nyt tavallaan inspiroi tekemään tämän videon uudelleen täällä saunassa, kun mä oon tehnyt tämän periaatteessa jo aikaisemmin, mutta tää on parempi, mä tiedän sen jo nyt. Mutta anyways, viime yön aikana YouTube on päättänyt, että se poistaa ison läjän YouTubesta sellaisia videoita ja kanavia, jotka keskittyy tämmöiseen niin kuin kryptorahaan. Ja siis mä en tiedä tästä vielä pahemmin yksityiskohtia muuta kuin sen, että LBR:n toimitusjohtaja itse teki tästä ilmoituksen ja kertoi siitä, että LBR:hyn on tullut iso läjä näitä kanavia. Ja siis mua ei kiinnosta silleen niin kuin nämä kryptovaluuttasysteemit ollenkaan. Mä en ole niin kuin siitä hirveän kiinnostunut. Mutta mä tiedän, että se on niinku iso juttu ja monia kiinnostaa se. Ja YouTube on nyt päättänyt, että sellaiset kanavat lähtee YouTubesta pois. Kanavat että videot. Et jos mä olisin vaikka tehnyt aikaisemmin videon kryptovaluutasta, no itse asiassa mä tavallaan teinkin siitä LBR:n esittelyvideon, niin vähän niin kuin sitä. Ja voi olla, että se häviää täältä niin kuin teiltä näkyviltä ja en tiedä, mitä mun kanavalle tapahtuu ja näin poispäin, mutta en siis. Tämä nyt taas on sitä, että Google pettää aina, että eihän me voida siis enää tähän luottaa. Ja mä olen tehnyt jo sellaisen päätöksen, että niin kuin
jatkossa, niin LPR:n kanavathan on mulla ihan täysin se mun vakkari, mihin mä laitan, niin kun, mitä mä tavallaan seuraan. Mä laitan YouTubeen kyllä videot edelleen, mä en haluaisi laittaa, mutta tehdään sitä nyt sen verran, kun sitä nyt, tai niin kauan kuin tavallaan voi. Mutta LPR on se mun ehdoton ykkönen, mitä mä niin kuin itse seuraan. Ja YouTube itse asiassa tulee viimeisenä, että täällä on kaikki niin kuin pitsuuttia ja tämmöisiä näin, niin mä seuraan niitäkin nyt näköjään tai jatkossa enemmän. Mä suosittelen todellakin sitä, että siirtykää nyt pois YouTubesta. Tai jos ette siirry, niin ainakin tehkää joku backup jonnekin, joku varmuuskopio kanava johonkin toiseen palveluun, koska niin kuin, varsinkin LPR:ssä se on tosi helppoa. Että lpry.com kautta YouTube, niin sä pystyt tekemään tosi nopeasti sen backup-kanavan sitten sinne LPR:hyn. Ja Bitsutella taitaa olla myös tämmöinen samankaltainen systeemi, että ne menee automaattisesti sinne. Että niin kuin, tehkää tämmöisiä ratkaisuja. YouTube, kun se päättää 1-2 jotain, niin se tapahtuu sitten. Et ei me voida luottaa tähän systeemiin enää. Niin kuin Googlehan nyt siis, se ampuu koko ajan itseään jalkaa, mutta kun se haluaa olla enemmänkin perinteinen televisio kuin siis YouTube, tai tavallaan tämmöinen kaapeliyhtiö, kun sitten taas niin kuin enää sitä, että siellä on tosiaankin juu, on se tärkein. Mut joo, linkit laitan alas näistä asioista, niin pääsette itse lukemaan. Jos ei ole linkkiä, niin ainakin on kuva, ja LPR:n kommenteissa pystyy lähettämään myös kuvia, niin mä laitan sinne myös kuvan tosta miten tuo Google, se kirjautuminen, että mitä se herjaa siinä, kun sä et sitten pääsekään tavallaan kirjautua siihen sun, tai pääse käyttämään Googlea siinä sun haluamassa ohjelmassa. Näin. Mutta ei kai siitä sen. Täältä.